Joen valjastaminen loi Muhokselle vahvat juuret energian tuotantoon. Ja Muhos on voimakkaasti mukana myös tulevaisuuden energiamurroksessa. Syntyi Muhos Biopark. Se on energiatuotannon, siirron, varastoinnin ja kulutuksen valtakunnallinen solmukohta, tarjoten erinomaiset olosuhteet vihreän siirtymän suurhankkeiden sijoittumiseen. Oulujoen varrelle sijoittuu 200 hehtaarin energiantuotanto- ja varastointialue Energy Park. Vahvan sähköverkon ansiosta alueelle voidaan sijoittaa energiaintensiivistä teollisuutta, kuten vedyntuotantoa ja sähkövarastoja. Tasainen ja vakaa maaperä sekä rautatieyhteys luovat vahvan perustan teollisuudelle ja energiatuotannolle. Kantaverkon läheisyyteen rakentuu aurinkopaneelipuisto Solar Park sekä 600 hehtaarin teollisuusalue High Tech Park, johon on mahdollisuus sijoittaa teollisuutta, joka tarvitsee runsaasti sähköä. Circular Economy Park tarjoaa 300 hehtaarin alueen kiertotaloustoiminnoille, kuten biohiilitehtaille. Logistics Park kattaa 350 hehtaarin teollisuusalueen houkutellen jalostavaa teollisuutta ja logistiikkakeskuksia. Alkutuotanto on edelleen osa Muhoksen identiteettiä. 200 hehtaarin ruoantuotantoalueella Food Parkissa voidaan tuottaa vähäpäästöistä lähiruokaa esimerkiksi älykasvihuoneissa ja hedelmätarhoissa hyödyntäen läheltä saatavaa sähköä, teollisuuden hukkalämpöä ja kierrätyslannoitteita. Muhos Bioparkista on suora rautatieyhteys naapurissa sijaitsevaan Oulun satamaan ja Oulun lentokenttä on vain noin puolen tunnin ajomatkan päässä. Alueen läpijohtava valtatie 22 mahdollistaa sujuvat liikenneyhteydet maailmalle. Muhoksen maisemiin on luontevaa rakentaa elämää ja yritystoimintaa, unohtamatta luontomatkailua. Jääkauden perintöä huokuva Muhos on osa Unescon tunnustamaa Global Geoparks-aluetta, jonka jokilaaksot, harjukankaat ja järvien selkoset tarjoavat unohtumattomia löytöretkiä kaiken ikäisille. Bio- ja kiertotaloudella sekä uusiutuvalla energialla on entistä suurempi rooli tulevaisuudessa. Me autamme kasvavan tarpeen markkinoita säilyttäen ympäristön silti myös tuleville sukupolville. Tervetuloa kehittyvään Muhos Bioparkkiin luomaan kanssamme kestävää tulevaisuutta.